morjesta paitasi.fi-ystävät. Nyt me on saatu Riku kiinni ja ruvetaan vähän tarkemmin katsoa, että minkälainen herra on kyseessä. Eli Riku, kerrotko kuka oot, mitä teet? Eli Riku Valli kautta Tuoni Tatuoinnit ja teen tatuointeja. Yeah. Mistä tulee Tuoni? Mikä on Tuonen nimen tarina? Eli Tuoni Tatuoinnit perustettiin Kalevalan päivänä ja Tuoni tulee ihan suoraan Kalevalasta ja suomalaisesta kansanperinteestä. Eli tämä ikuisen unen paikka, jonne Tuonen tytti vie sitten tällä lautallaan Tuonen virran yli kaikki nämä pois nukkuneet. Siellä lipuu myös tämä tuonilainen joutsen, joka on hyvin tärkeä osa meidän symboliikkaamme tässä. Minkälaisia tatuointeita teette? Ollaanko sielläkin Tuonelan puolella vai minkä tyyppisiä? No, synkkää materiaalia aina välillä joutuu tekemään. Eli sä olet tämmöinen optimitatuointi, olisi jotenkin Kalevalaan tai muuhun skandinaaviseen kansanperinteeseen liittyvään. Mielellään iso ja värillinen kuva, mutta myös tämmöinen mustaharmaa realismi on aika lähellä sydäntä. Joo. Entä taipuuko ihan tämmöiset perinteiset tripaalit ja tähdet, mitä yleisimmin pyydetään ja näkee? Joo, kyllä ihan kaikkia kuvia tehdään, että yhtään asiakasta väheksymättä, että se on aina asiakkaalle tärkeä tatuointi, mikä tulee, niin näitä tripaaleja on tullut tehtyä. Kaikki tehdään samalla rakkaudella, kaikki tatuoinnit. Kyllä. Miten, kun sä aloitit tämän homman, eli tatuointeihin tutustuit ja näin muuten, niin onko sulla jotakin esikuvia, joita sä taiteessa tai sitten ihan tatuointitaiteen puolella? No, suurimpana esikuvana suomalainen Akseli Gallen Kallela ja sitten hänen oppipoikansa Hugo Simberi. Sitten ihan tatuointipuolelta puhtaasti löytyy tämmöinen kuin Jeff Goog, sitten Robert Hernandez ja Guy Aitchison. Siinä on 3 tämmöistä aika meikäläisen mielestä kovaa. Miten, jos mä nyt haluan vaikka sen kipparikalle ankkurin tuohon hauikseeni, niin miten mä saan teihin yhteyden? Mistä mä lähden teitä etsimään? Elikkä helpoin tapa varmaan on joko tulla Facebookiin, ihan löytyy sieltä nimellä Tuoni Tatuoinnit. Et sinne saa tulla ihan chattailemaan mitä tahansa tatuointeihin liittyvää asiaa. Tai sitten meidän kotisivulle www.tuoni.fi ja siellä on tämmöinen yhteydenottolomake esimerkiksi, mikäli en uskalla pahalle tatuointisedelle soittaa. Kyllä. Heitetään tähän loppuun vielä semmoinen kunnon viiltokysymys. Eli miksi juuri sulta kannattaa tulla ottaa tatuointi? Koska mä teen ihan helvetin hyviä tatuointeja. No niin, se tuli ainakin suoraan siihen. Jes. Eli nyt kaikki ankkureista ja tähdistä, Kalevalan joutsenista kiinnostuneet ja haaveilevat, niin ei muuta kuin Rikuun yhteyttä joko Facebookissa tai Tuoni Tatuointejen sivuilla. Meillä alkaa olla henkilökuva tässä. Katsellaan myöhemmin lisää.